No niin, terve taas kaikki katsojat, täällä taas pelaillaan. Ja mukana on Ake Kymppi. Terve. Moi. Hei, otaks sä tästä muuten tää Enderpearl? Joo, mä ollaan pelaamassa nyt tätä Mineä. Joo, niin me pelataan tätä Mineä nyt. Tossa rupettiin pelaamaan. Tästä just joku tovi sitten. Niin, että... Juu. Hei, miten sä meinasit muuten saada sen alas? Mennään Endur sinne. Anna. Mulle joo. On sulla. Mä annoin sulle. Aja, tossa. No, mennään nää. Oota. Minne me mennään? Kato, seuraa. Ootas. Ei ne tekee mua muuria, me ei voi tehdä sitä. Kato. Matki, eikö siis tee samanlaista toista? Missä oot? Mitä sä yritit tehdä oikein? Kohta näet. Ai. Mä koitan päästä ylös. Hei, miksi mä tätä taktiikkaa koita? Kato. Ei, se ei toiminut. Okei. Mä spektaan sua. Miksi mä tota hoksannu? Hei, varonen näkee sut. Tit. Nyt ne ei näe kun mä siftis. Juu, ne ihmettelee mitäkin sä teet. Toinen näkee. Varo. Ammu. Juu. Ja me pelataan tällä kertaa Mineä. Tästä ei tule pelata eniten Skywarsia nyt. Synki. Ai toi, oi, oi, älä tipu. Jätkä tippu aina päälle. Enää minä kuole. Hei, me skipataan siihen saakka, kunnes toi yksi on selvinnyt. Se olis pieni hetki. Juu, no, Ake kuoli. Juu. Niin, tuu nopeasti peliin, mä menin. Okei, mä tuu. Myrkkuinen. Ei sulla kiire. Pitää vähän, ootas, asentaa tätä. Noin. Tumppi. Tässä pro-tippi menee, jos sä saat Enderpearl, menet tonne ylös. Kannattaa. Tumppi setä XDD. Oikeesti, mikä semmonenkin nimi on? Kun tumppi sieltä XDD. Varmaan sun. Hyi, ei ole. Oho. Vii. Oo, mä tipuin. Jes. Ei tää tule mitään hyvää kamaa. Tää tulee vaan huonoa kamaa. Hei muuten. Videoita tulee myös parempia. Jossain kohtaa. Sitten kun kerkee. Ja... Juu, näitä videot voi tulla sit vähän enemmän. Ja anteeksi, jos en ole tehnyt pitkä aikaa videoita, koska mä en oo kerinnyt tekee. Mut hei, olkaa nyt kiitollisesti siitä, että teen videota. Ja nauttikaa katsomisesta. Kuka haluaa kuolla? Minä. Okei. Okay. Kuvastus talas. Älä oikeesti. Pro. Peksi tappoi sinut. Ai vitsi. Juu, tästä tulee ainakin 13 minuutin jakso.
Ei tuuks sä? Niin, mä hyppäsin jo. Yhden nyt. Sama mappi. Juttukaa he. Arvaa mitä. Mä kirjoitin tuolle chatissa Kustille, että oot homo. Mut sit vastaava silleen. Niin onkin. Vastus, miksi jahtasit mä? Lel, en oo. Aika kiva. Missä jätkä piileskelee, mä tuun vetää sitä turpaa. Ai ittees. Sua. Tietenkin. Minä kohta tappaan sivuus. Missä sä oot? En mä sitä kerro. Ai, sä asuit muhu. Niin. En mä oo oikeesti tarkoittanut. Ajaa, mähän luulin jo. Lolts. Eikö toi? Okei, kato taakses. Juu, mitä Sakella olisi sanottavaa tän YouTubeen? Ei mitään. Onko sulla pantsaksi? Ei oo, paitsi itselläni. Ai, mä löytiin. Ja sit mä hyppään vahingossa. Mä heitän vahingossa Enderpeali. Ei sua heitetty. Et sä heittänyt. Joku, minkä tää ampu. Hacker. Se ampu, mikä tää... Se ampu ihan tuolta toisesta päästä meitä. Ja se lentää. Tässä on vaan... No sit se vaan hacker. Kuka ropo? Vai robotrit? No okei, okay. Hei. No katsotaanpa mitä se tekee. Häh? Missä sä oot? Kuollu. Tuu. Ai sä hyppäsit jo. Sä oot possu. Ei vaan mä oon lehmä. Hyi sä et edes näytä siltä. Sä näytät ihan possulta. Mä näytän. Palata nopeasti mikin muuten mun pikkuja tuli. What? Niin nyt se tyyppi lähti pois. Hyvä. Alkaa se peli. 15 sekkaa. Kummanen. 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt! Mä oon saanut hyvää kamaa! Nyt kyllä ärsyttää. Mitä? Mä laitoin vahingossa mun hiiren täysille tasolle, et se pyörii niinku kauhean kovaa. Sit mä vahingossa rupee pyörimään silleen kävele alas. Hyppäsitkö sä? No spektaa ihmeessä mua. Spektaa. En minä sinua spektaa. Miks? Sulle edes full timuja. No kato silti. Onks sä mutella?
nimi? Joo, mä olin mutella, koska... Tapanne. Korrekt. Aloo. Saa taas mutella.